Hyvää huomenta, kalinka soi, karavani kulkee. Karavani kulkee. Ei ole tässä blogi ehkä kunnolla kerran tekemään, että karavani on mennyt sinne ja tänne ja kiirettä pitää. Mutta kyllähän tässä nyt jotta koitetaan mientee tuota. Minä olen monesti miettinyt, kun minulla on aina niitä pallateviestejä tullut. Pallate, niin sanottuja. Sillä kun jollain mennä se hiekanjyvä sinne perskamikotten väliin, niin... Ja sitä minä olen eniten ihmetellyt, että joku lähtee avautumaan, niin miten vituus, miksi se tekee sen keskellä yötä aina? Se on aina se sama aika, se on 3-4 aikaa välillä yötä ja yöllä ja silloin saattaa sähköpostiin rupeaa tipahtelemaan aina siihen aikaan, niin pientä palautetta. Ja joku vissi yöllä aina he menettää hermosa. Hermosa ja silloin lähtee niin sanotusti näppään soimaan ja ajatellaan, että laitetaanpa tuosta vähän viestiä nyt ja näin. Niin. Mutta kaikille, joilla mennä sitä hiekkoa persisi, niin työvoitta kaktuksen Joonilta kysyy, kun minä en itse kerkiä niihin vastaamaan niihin sähköpostiin, varsinkaan yöllä, kun töissä käyvä ihminen on, toisin kuin ilmeisesti nämä kirjoittajat, kun yöllä pitää siellä yöllä pitää kirjoitella. Minä olen työssä käyvä ihminen, niin en kerkeä, mutta kaktuksen Jooni, pistäkkiä sinne kaktuksenjooniluukku.com, niin sinne vienien, eikä hän Joonitelle vastaalle, että Joonilla on aikaa tosiaan, kun Jooni on tuolla Etelä-Karibialla kalassa, niin sillä toinen jalka meni kaktuksen Joonilta, kun hai, Jooni on mato-ongella Karibialla ja paha tuuri sattu, mato-ongella oli siinä 80 metriä vettä alla ja hai, vei Joonilta jalan ja Joonilla on aikaa nyt, että se on niin sanotusti eläkkeellä, niin eläkkeellä lievästi Tuurojen Martan kanssa siellä assuu ja Kannonmäen Penan kanssa touhua, mutta sinne voi näitä palautetta, jos on jotta niin hiekka on mennyt pyllyyn ja vähän vituuttaa aina yöaikaan, niin sinne, että itse en tosiaan kerki, että aamulla töihin herää, että meni yöllä kirjoittelemaan. Mutta ei, siinä sen kummasempaa. Jatketaan tästä matkaa ja tosiaan käytti sen kirpun kanssa heittämässä sen ahvenreissu ja mitä pidemmälle syksy nyt mennyt, niin sitä paremmin ahven rupeaa ottamaan ja varmaan eikä hän voi kirpun kanssa, että se vielä toinen reissu tehdä, että syksyn mittaan. Pari viikon päästä on sitä Eomerin reissua ja siellä ainakin niin olisi haukkeen olisi tarkoitus siellä sitten, nythän on syksyssä, tuossa alkaa iso haaveaika. Mulla jää kevät välistä, kevät olisi kanssa ollut se iso haaveaika, mutta koetetaan nyt syksyllä ainakin Eomerilla. Ja mihinkä väliin tässä Kotijärvellä sitten kerkiä, niin katsotaan, mutta ensi viikolla olisi tarkoitus, niin olisi Harjusta, jos kävisi sitten Merikarvilla tosiaan siellä niin pullalohta. Taimehän on raahotettu, jos nyt näinä päivinä raahotetta. Mutta joilla koskilla pystyy, niin kun se yksi koski, mihin minä menen, niin sillä voi Harjusta kalastaa, vaikka sillä taimen raahotetta, niin sitä koskee ei suleta. Jotkut kosket suletaan kokonaan, mutta sitten on niin tiettyjä koskia on Suomessa, jotka on catch and release-koskia, että siellä piästetään niin sanotusti kaikki jalokalaa menemään ja näin, niin niitä on erilaisia paikkoja. Mutta syksy on kanssa hyvää Harjuksen kalastusaikkoa ja minä olen perhoja hommannut sieltä sun tietä ja pitäisi alkaa perhoarsenaalia kohta olla sillä, että ei niinku sitä rasiosta löytyy kaikkea mitä tarvitsee. Mulla on vähän itellä se kanssa, että joku vehkeitä, kalastusvehkeitä, mitä vehkeitä, niin vieheitä, niin minä hommon niitä vieheitä niin paljon, että ne ei lopu ihan heti. Niihin ei jaksa aina lähteä. Nyt se vituuttaa eniten, jos joku niin loppuu. Oli se jiki tai mikä tahansa, sitten loppuu ja tullu on menetys tai pohjia jiemi, niin sitten ei ole. Niin minä hommon sitä tavarata niin paljon, että se ei lopu. Perhottaa mitä tahansa, mistä minä kerreen sitä niin monta rasiata, että sieltä on varaa valita, sitä löytyy sitä ja tätä. Niin
Minä olen vähän semmonen kaveri. Tai ikipäätä, niin minä niitä hommaa kerralla sen 1000-2000 kappaletta, niin laatikoihin, niin siitä ei tarvii olla jatkuva ehtimässä. Mutta voi kun jää jikipiä pohjia nyt loppuun. Mutta tuota niin. Kohta ollaan tässä, nyt ollaan jo pielaveillä ja lähdetään duuniin ja eiköhän siinä tämän kummasempia. Kalamiehiä tullua sitten ensi vuoden puolella lisää syntyy, että syntyy toinen kalamies, että se on poika se seuraavakin. Niin. Mutta se on hyvä, niin jatkajia löytyy. Jatkajia, että siitä tullaan junioreita sitten jatkavat tätä touhua. Se on se pian asia. Sitten katsotaan, että milloin saadaan tälle ensimmäiselle, niin pilikki tai vapaa kätti. Mä nyt siihen vähän aikaa vielä, mutta eiköhän sitä sitten yhteisiä jaksoja suohan jossain vaiheessa. Aika rientää. Siitä voi tulla mielenkiintoista materiaalia. Mutta ei, mulla tässä tämä kummasempia, koettakaa ihmiset jaksaa ja sitähän multa kysyttiin kanssa semmonen kysymys tullut, että mitenkä niinku, mitä mieltä sinä olet näistä YouTube-tiloista ja toisista YouTube-tiloista, niin siihen minun täytyy vastata, että ei minua kiinnosta hevon vittua, että minä en ole pitkä aika koko YouTube-yhteisöä seurannut tai näitä, mitä näitä kaikkea nyt on tupaikon hommia, niin en minä jopa semmosia se on. Mulla on ihan vitun samaa mitä kukki sillä tekee ja kinastellaanko ne keskenään. Se tarkoittaa vaan sitä just, jos näitä on näitä, kun mulle tuli viesti, että se jää se onkin kinastellut ja ne on sanonut sitä ja tätä, niin vittu minä edes tiedä, että niitä YouTube-ettäjikin tullut kuin sieniä sattella nykyään, niin uusia, niin en minä, minulla ei ole aikaa niihin keskittyä, että mitä siellä jo kukki tekee ja kuka sanoo ja mitä. Että niillä on ilmeisesti itselle aikaa siellä lässyttö ja kinastella ja yhteisö paskamyrskyjä aiheuttaa muuten. Ne on ihan höpö hommia. Petääkö vitun piehän koko porukka ja keskittyisivät saatana vaikka kalastukseen mieluummin, kun lässyttäisivät jonnia paskoa siellä. Mutta se oli minun mielipide YouTube-yhteisöstä ja ei tässä mitään. Näillä sekunnilla on työpaikalla ja se on ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.